Seuraavaksi tutustutaan siihen, miten oppilas käyttää tilastrofia. Koulut välilehdeltä löytyy sivustolle kirjautuneita kouluja ja heidän tutkimuksiaan. Oppilas etsii koulujen listalta oman koulunsa. Tässä voi käyttää hyväksi esimerkiksi näppäinyhdistelmää Ctrl F ja kirjoittaa sinne oman koulun nimen. Koulun nimeä klikkaamalla päästään katsomaan, millaisia tutkimuksia koulu on tehnyt. Opettaja on avannut tutkimuksen, josta oppilas näkee ohjeet esimerkiksi koko tutkimuksen tai vain raportoinnin suorittamiseen. Sivun alalaidasta löytyy Jatka tutkimusta -kohta, josta oppilas pääsee kirjautumaan sisälle oppilastunnuksilla. Nyt avautuvaan tekstikenttään oppilas voi kirjoittaa tutkimustuloksista. Tutkimustulosten raportoinnissa kannattaa hyödyntää myös kuvaajia, jotka voi tehdä esimerkiksi Infogram-sivustolla. Katsotaan seuraavaksi, miten Infogram-sivusto toimii. Infogram löytyy osoitteesta infogr.am. Aloitetaan kirjautumalla sisälle. Voit joko luoda uudet tunnukset, tai jos sinulta löytyy jo tunnukset, voit valita login-vaihtoehdon. Jos et halua luoda tunnuksia sivustolle, voit myös käyttää Facebook, Google tai muita tunnuksia. Kun olet kirjautunut sisälle, valitse vaihtoehto Sort or Graph. Täältä löytyy paljon erilaisia kuvaajia. Valitse tutkimukseesi sopiva kuvaaja. Tuplaklikkaa otsikkoa, jolloin pääset muuttamaan sitä. Otsikoksi voi kirjoittaa esimerkiksi tutkimuskysymyksen. Otsikon alla näet kuvaajan. Tästä voit testata, miltä se näyttää. Infogramissa voi tehdä siis dynaamisia kuvaajia, jossa samassa kuvaajassa on useamman tutkimuksen tiedot ja kuvaajaa pystyy helposti klikkaamalla vaihtamaan. Tuplaklikkaa kuvaajaa, jolloin pääset muuttamaan arvoja. Vaihda nyt avautuvaan taulukkoon oman tutkimuksesi tiedot. Ylimääräiset tiedot voit poistaa kokonaan. Samalla tämä kuvaaja muuttuu täällä koko ajan. Tänne voidaan esimerkiksi, jos halutaan esittää eri luokkien tiedot, kirjoittaa ne omiin sarakkeisiin. Eri kuvaajat toimivat hieman eri tavalla, mutta ota mallia valmiista taulukosta, se ohjaa taulukon täyttöön. Kun olet tyytyväinen kuvaajaan, sulje taulukko. Ja nyt kuten nähdään, niin täältä saadaan klikattua näitä eri luokka-asteiden tietoja esille. Ja nyt kuvaaja onkin valmis. Tässä vaiheessa voit halutessasi lisätä kuvaajan yhteyteen esimerkiksi kuvia, videoita tai tekstiä. Voit myös lisätä useampia kuvaajia samaan tiedostoon. Tänne voisimme nyt kirjoittaa ja kertoa tutkimuksistamme. Kun tiedosto on mielestäsi valmis, paina
sinistä Publish-painiketta. Kirjoita otsikko vielä uudestaan. Ja valitse taas sininen Publish-painike. Täältä löytyy nyt erilaista koodinpätkää. Valitaan kuitenkin tämä Fixed-vaihtoehto. Klikkaa koodinpätkää kerran, jolloin koko koodi tulee valituksi. Kopioi viemällä hiiri tekstin päälle ja painamalla hiiren oikeaa painiketta. Valitse täältä Copy. Mennään sitten tilastrofiin ja lisätään koodinpätkä tänne tekstikenttään. Halutessasi voit lisätä tänne vielä tekstiä, mutta kun olet valmis, klikkaa valmis tarkistettavaksi. Nyt kommenttisi menee vielä opettajan hyväksyttäväksi. Kun opettaja on hyväksynyt tutkimuksen, se tulee sivustolle kaikkien nähtäville. Tekemäsi tiedosto löytyy edelleen Infogram-sivulta. Täällä voit tarvittaessa vielä muokata tietoja, jos jokin meni väärin. Ja tiedot tallentuvat sitten tuonne tilastrofiin samalla. Näitä tiedostoja ei myöskään tarvitse tallentaa, vaan ne tallentuvat jatkuvasti ja löydät ne täältä Infogram-kirjastosta.